No niin, Tommi Berliinissä täällä taas vaikka ehkä ei uskoisikaan, koska minulla ei tässä näy hirveän hyvin, mutta eihän tässä minua nyt katsotakaan, vaan nyt katsotaan jalkapalloa. Nyt on alkamassa tämä MM-finaali Saksa-Argentiina, ja minä olen myös täällä sisäpihalla tätä jännitysnäytelmää katsomassa. Tuossa matkalla tänne huomasin, että ihmisiä on tosiaan hirveästi liikkeellä ja nyt on sunnuntai, niin totta kai senkin takia, kuten kuvasta näkyy, niin täällä vähän sataa, mutta ei anneta sen nyt haittaa. Ja täällä on paljon ihmisiä, mutta kuulemma siellä paikassa, missä minä olin vappuna ja missä minä olen aiemminkin kuvannut näitä ihmisiä, jotka ovat jalkapalloa katsoneet, siellä oli 500 000 ihmistä jo tunti ennen pelin alkua, ja poliisi oli jo sulkenut sen paikan, että sinne ei päässyt enää enempää ihmisiä, enemmänkin olisi varmasti sinne haluttu tulla. Eli siis siellä 500 000 ihmistä katsoo niin kuin yhdellä tiellä sitten tätä ottelua, ja enpä sitten osaa oikein kuvitella, että minkälaista siellä sitten tulee, jos tämä Saksa sitten tämä finaali voittaa. Mutta joo, sitten jos Saksa nyt voittaa, niin sitten minä kuvaan jossain muualla taas. Katsotaan miten käy. Saksa on voittanut sen maailmanmestaruuden, ja nyt olen täällä erään metroaseman lähellä tämmöisessä liikenneympyrässä, jossa on kovasti näitä autoja, jotka tööttäilevät ja kovasti kanssa räjähtelee ja poksattelee koko ajan, ja kovasti on iloisia ihmisiä täällä. Joo. Oli kyllä ihan jännittävä peli. Nyt kun tämä tunnelma on välittynyt täältä, niin nyt minä voin sanoa, että hei hei!